Täällä Jyrkkäkosken Ruukin miljöössä mieli lepää. Kahvit saa tuolta Ruukin tuvalta, kalaa koskesta. Tai saa jos sattuu nappaamaan. Sitähän sanotaan, että merta edemmäs ei kannata lähteä kalaan. Siihen voisi lisätä, että Pohjois-Savoa kauemmas ei tarvitse lähteä ulkoilemaan. Uusia kokemuksia voi löytyä yllättävän läheltä. Pohjois-Savossa on paljon hienoja luontokohteita. Ne on rakennettu paikallisten ideoimina ja ne on tehty käyttöön varten. Kohteista tehty kartta auttaa löytämään näitä lähialueen helmiä. Hauska paikka perhepäivälle löytyy vaikkapa Suonenjoelta, missä Metsämansikka toimintapuistossa on tilaa leikkiä ja mielikuvitus saa lentää. Päivän voi kruunata vaikka lettokesteillä laavulla. Nämä kohteet on rakennettu ja kunnostettu LEADER-rahoituksella paikallisten toimijoiden toteuttamina. Ne on kaikille avoinna ja useimmat niistä soveltuu ihan kaikenikäisille. Puolen tunnin ajomatkan päässä Kuopiosta löytyy Syvänniemi, joka on yksi näistä monipuolisista kohteista. Yhdestä osoitteesta löytyy liikuntapuisto, leikkipuisto, uimaranta ja paljon muuta. Sykettä saa nostettua vaikkapa kuntoillen, ja melontareissu Kuttajärven maisemissa rauhoittaa niin kehon kuin mielen. Lähiluonnossa korostuu myös matkailun helppous. Kotaharjun näköalatorni on tästä hyvä esimerkki. Vaikka 20-metrisen näkötornin nousu tarjoaakin heti alkuun haastetta, niin hienot maisemat palkitsevat. Autolla pääsee tornin juurelle ja erähenkiset eväät voi kokkailla paikan päällä kodassa. Jos torniin nousu sattuu jännittämään, niin ympäröivillä luontopoluilla voi liikkua ihan omaan tahtiin. Hienoja aineksia ulkoilupäivään kaikenikäisille. Tässä oli vain muutamia esimerkkejä siitä, mitä kohteita lähialueilta voi löytyä, kun tietää mitä etsiä. Siispä, eväät reppuun, kartta käteen, matkalle lähiluontoon ja kohti uusia elämyksiä. ...1500 asukkaan Karttula on Kuopion vireä maaseutukaupungin osa. Karttula sijaitsee 45 kilometriä Kuopion keskustasta länteen päin. Asutus sijoittuu pääosin 3 taajamaan: Karttulan entiseen kuntakeskukseen, Syvänniemelle sekä Pihkainmäkeen. Karttulassa palvelut ovat helposti saavutettavissa. Löydät kaiken tarvitsemasi läheltä ja mitä Karttulasta ei saa, haetaan helposti Kuopiosta. Moikka! Täällä Karttulan Pihkainmäessä on lasten kanssa hyvä asustella. Meillä on rauhallista, luonto lähellä ja sitten meillä on harrastusmahdollisuuksiakin. Tule sinäkin!